Päivän hyvyyttä! Ensiferum ja Norter ovat tehneet Astia-studiolla yhteensä toistakymmentä studiosessiota. Minä on Astia-studion perustaja, musiikkituottaja Anssi Kippo. Tänä vuonna kutsun vieraakseni mielenkiintoisia muusikoita, jotka ovat olleet merkittävä osa Astia-studion tarinaa viimeisten 30 vuoden aikana. Tervetuloa juhlavuoden videosarjan pariin. Tänään meillä on vieraana Petri Lindroos Ensiferum-yhtyeestä, Norter-yhtyeestä, Warmenista ja Satanic North-yhtyeestä. Kyllä, aikamoinen liuta. Touhottavaa, kyllä. Kyllä. Tavallaan tervetuloa, mutta hetkinen, missä me oikein ollaan nyt? Me ollaan täällä, aika monen bändi. Tämä oli ihan alkuperäinen niin kuin Ensiferumin oma treenikämppä. Tämä on nyt tästä vähän niin kuin levähtänyt käsiin tässä, kun oli tämä pikku pandemia, oli aikaa, tuli bändejä, chup. Ja nyt täällä niin kuin treenaa mun mielestä 5 bändiä. Ehkä 6, mutta 5 ainakin treenaa tällä hetkellä täällä. Ja siltähän tämä nyt vähän niin kuin näyttää. En tiedä, näkyy noista kameroista niin kauheasti kamaläjää tuolla, mutta siis paljon on tavaraa. Ja eihän kaikki ole edes esilläkään, tietenkään. Ymmärrän. Sinulla pitää kiirettä. Just tultiin häiriköimään tähän teidän bänditreenejä. Mitä muuta elämää kuuluu? Kuule, oikein hyvä. No tässäpä tämä nyt arki periaatteessa menee, että koiran kanssa ulos, koiran kanssa sisälle, kitara käteen, kitara seinälle, tulen tänne, treenit jonkun bändin kanssa ja sitten takas himaan ja nukkumaan ja toistetaan siihen asti, kun lähdetään keikalle. Eli nyt lauantaina. Loistavaa. Me tehtiin yhdessä ainakin 8 äänityssessiota. En ole ihan täysin itse pysynyt kartalla, että kuinka monta Norter-yhtyeen kanssa, 6 sessiota ja pari Ensiferumin kanssa. Joo. Mikä on jäänyt näistä päällimmäisenä mieleen Astia-studioon tai johonkin tapahtumaan tai vinkkiin liittyen? Onhan noita kaikenlaisia jäänyt mieleen, mutta tuossa juuri kun laitettiin näitä kamoja tässä pystyyn, niin tuli mieleen, että ihan kaikkea ei tarvitse niin alkoholin voimalla runnoa nauhalle niin kuin Norterin aikaan. Varmaan kaikki, mitä me siellä tehtiin, niin tehtiin. Mummo ei ole varmaan tehty mitään selvinpäin. Kukaan oikeastaan. Ja sitten tietysti nämä Ensiferumin sessiot, mitä siellä on tehty, niin nehän on sitten tehty niin kuin selvinpäin. Kyllä. Mutta en mä nyt tiedä, onko se lopputulosta haitannut tai parantanut millään tapaa. No, erilaisia keinoja niin päästä maaliin. Kyllä, no silloin kun Norterin kanssa teillä oltiin siellä Lappeenrannan tykönä, niin mehän oltiin kauhean nuoria. Vähän reilu 20-vuotiaita, niin eihän nyt tullut puhettakaan, että jotain voisi selvinpäin tehdä. Niin eipä tehty. Bänditoimintaa kuului siinä vaiheessa aika voimakkaasti semmoinen niin kuin ilonpito. No, sanotaan näin. Tehtiin levy siinä ohessa. Onko sinulla mitään muistikuvaa ekasta sessiosta, mikä tehtiin yhdessä, joka on siis Mirror of Madness, Norterin toinen pitkäsoitto? Kyllä se on varmaan niinku sen äänitysstudion ulkopuoliset muistot kyllä niinku vahvemmin läsnä kuin mitä siellä on niinku itse nauhoitettu hommia. Kylläkin. Liittyykö siihen se, että meistä on valokuva hautaustoimiston edessä, ilmeisesti ollaan baariin menossa? Mahdollisesti, kyllä. Sitten on jo tämmöinen hämmentävä kuva, joka tästä ruudun yli vierähtää. Teikäläinen Astia-studion roskiksessa. Niin. Mistä tässä on kyse? En osaa vastata yhtään mitään tuohon noin. Siis, niin. Muistan sen, että hassuteltiin ihan valtavasti. Kyllä. Eli siis se, että ihminen yhtäkkiä roskiksessa ja kurkkii sieltä kannealta, niin minusta se, se kuvastaa hyvin sitä meininkiä, että siis kuka nyt roskikseen menee saman tien sinne. No, en tiedä, veikkaan, että tuossa voisi ehkä olla semmoinen säikäyttämisen meininki, että on sanottu Jukkikselle, että sano Gridelle, että tulee tuosta kulman takaa, niin mä oon roskiksessa jemmas. Joku tällainen, tiedätkö, varmaan aika perusjuttu. Että se nyt satuin vaan tällä kertaa olemaan minä, joka siellä roskiksessa oli, ja se taltioitui kuvalle. Ymmärrän. Joku tämmöinen muistikuva on myös, että sitten kun äänitettiin aina vähintään nyt 12 tuntia tai jotain, jos ennätettiin käydä baarissa, niin
kerran meitä oli joku ystävällinen sielu lähti meitä heittämään ja autossa oli liian vähän tilaa ja itse sitten uhrauduin ja lupasin mennä peräkonttiin ja kuinka ollakaan siinä sitten ravintola eteen, kun auto pysäköi, niin poliisiauto oli siinä perässä ja sieltä sitten hyppäsi peräkontista ulos ja siinä on pikkasen selittelemistä. Ei tullut rapsuja sillä kertaa, niin. Selvittiin ihan mukavasti, mutta kaikenlaisia tämmöisiä hassuja. Niinpä. Kyllä mä muistan sen yhden kerran, kun me lähdettiin baarista pois takaisin studiolle, kun Kriden piti todellakin päästä vessaan. Ja sehän meni siihen vastapäisen talon seinustalle sitten elvyttämään itseään ja sehän oli poliisiasema. Muistan tämän. Ja siitä kyllä. Hänet sitten poimittiin kesken toimenpiteen putkaan. Ja sitten sieltähän se aamulla tuli sitten, me oltiin vielä saunomassa, kun se tuli takaisin. Ne pari tuntia piti sitä kiusakseen sitten siellä. Hän lähetti minulle tekstiviestin sieltä jotain kirosana kytät. Eli ilmeisesti ei sitten ollut hirveän positiivinen kohtaaminen. No, aivan. Mutta sieltä se tuli sitten pari tuntia myöhemmin. Ja back to business. Juuri näin. Norterilla oli usein tapana tehdä cover-biisi joka albumille. Mm-hmm. Ja mistä siinä on kyse? Minkä takia piti tehdä coverikappale? Kyllähän se oli niinku suurin syy taisi olla sitten jotkut nämä tämmöiset Japan Editionin bonuskappaleet, jotka on edelleenkin tämä sama kyseinen juttu. Tänne nyt se on vaan muuttunut siihen, että halutaan saada joku, tiedätkö, Apple Musicin oma ja Spotifylle oma ja whatever, tällaisia. Mutta niillähän se oli se suuri juttu, että niihin pitää saada niitä biisejä, bonuskappaleita, niin saadaan levyä myytyä ja näin poispäin. Kyllä niitä kaikenlaisia ralleja tuli tehtyä sitten. Teillä on aika väkeviä biisivalintoja. Siellä on ollut punk-rockia ja ties minkälaista. Olisi jopa jotain niin kuin ihan Max Martiniakin hämärä tämmöinen muistikuva on. Ainakin suunniteltiin ihan viimeiseen asti jotain kyllä varmasti bimbon soittamista. Juu, aivan. Siis tämä Lambretan bimbo. Joo, Lambretta. Joo, kyllä. Siis mähän sitä vetelin silloin karaokessa aika paljon siihen aikaan. Siitä se idea lähti. Se on varmaan just siitä tullut se idis sitten, mutta se ei kyllä koskaan tehty. Aivan. Ja Christian Ranta, eli toinen kitaristi Norterista, hän dikkaili ihan valtavasti kanssa Lambrettaa. Ja muistan, että niin kun, vaikka heavy metal miehiä oltiin kaikki, niin musiikin suhteen kuitenkin semmoinen kaikki ruokaisuus oli aika valloillaan. Kyllä. Ihan hevistä poppia ja se väliin mahtui kaikenlaista muutakin. Kyllä. Onko mitään muistikuvaa sitten esimerkiksi joku Solution 7 EP? Koen, että siinä tapahtui jotain sellaista niin kuin, muutosta. Siihen tuli, musaan tuli mukaan köörihuutoja. Meillä oli se Lappeenrannan crew, joka sinne tuli aina vetämään niitä hämmentäviä shoutteja. Siinä tuli se niin kuin vuorovaikutuksellisuus niin kuin teikäläisen väkevän räksytys ulosannin liidilaulujen ja sitten me niin kuin ohjeistettiin kuulijoita siinä äänitteellä, että mitkä on heidän partit, milloin heidän pitää huutaa. Kyllä. Ja mulla on semmoinen muistikuva, että siellä taisi olla yksi riffi, joka meni 5. Semmoinen jännittävä, tai ei se nyt kauhean jännittävä ole, mutta niin kuin, ei meillä Norterissa hirveästi progeiltu kyllä, että ei ollut niitä outoja tahtilajeja siellä, että silleen niin kuin 1, 2, 3, 4 siitä eteenpäin. Aika vähän mä kyllä siitä muistan jostain syystä. Olisiko se ollut varmaan joku tosi lyhyt setti sitten kanssa, ettei tyyliin yhdellä kännillä koko homma purkkiin ja pois sieltä, että siitä ei jäänyt mitään mieleen. Joku tämän tyyppinen. Ja, itse koen, että se oli ehkä sitä progressiivisempaa puolta. Siellä oli muun muassa kappale YDKS, mikä oli... You don't know shit. Juuri näin. Ja hetkinen, Christian laulo puhtaita silloin jo, eli siihen tuotiin tämäkin aspekti mukaan, ja sitten sinä aina vastasit sillä niin kuin S-kirjaimella, kun hän kysyi ensiksi YDK. Kyllä, joo. Näinhän se meni. Ja siitähän tietysti päästään tähän Norterin Japanin reissuun, joka tuli sen jälkeen heti, kun sinne mentiin, koska Evohan sen siellä sanoi, että you don't know my passport number, you don't know my hotel room number, ja näitä hommia. Mikäs reissu tämä olikaan, koska me kävin miksaan myös aika paljon Norter-yhtyeen keikkoja. Kävit. Ja olin mukana Japaniiniassa, mistä mentiin Taiwanin polvitaipeisiin. Kyllä. Ja oliko tämä se sama reissu?
Suottaapi ehkä olla. Evo oli mukana, ehkä Peijun Toni oli mukana. Saat mun mielestä molemmat, koska siitä mä näin sen yhden kuvan, joka on otettu, oliko se nyt sitten sen Taiwanin lentokentällä vai oliko Japani kyseessä, missä ainut jätkä, joka näyttää ihan hirveältä siinä kuvassa, on minä. Mitä ihmettä? En mä tiedä, kaikki muut on niinku silleen mukamassa, että ne ei olisi ryypännyt yhtään mitään, mutta eihän se nyt totta ole. Mutta niinku siitä kuvasta vaan näkee, niinku ei tarvitse edes zoomata, vaan niinku, että aha, niinku toi jätkä on ottanut niinku aika kovalla kädellä. Se reissu, kyllä. Se on niitähän oli pari. Joo. Kylläkin. Tämä kyseinen reissu oli semmoinen, että mentiin Tokioon, siellä oli joku Finnish Music Days, ja sinne oli lentämässä joku vähän kevyempi kotimaisen musiikin yhtye, millä oli iso liuta kaikkia sampleja ja taustanauhaa hässäköitä, ja heiltä sitten, he ei tienneet vielä siinä vaiheessa, että Air France ei ole ehkä se muusikoiden ykkösvaihtoehto lentoyhtiöksi, ja saapuvat sinne Tokioon, niin heidän soittokomat ei saapunut. Sitten ne haali niitä joka paikasta lainaa jotain, mutta eihän niitä samplereita eikä muita ollut. Ja kuulin jälkeenpäin, että sitten kun he keikan jälkeisenä aamuna menivät lentokentälle ja olivat niin kuin check-outtaamassa itseään, niin ekana piti ottaa ne omat kamat check-innata ja sitten laittaa ne saman tien siitä, kun ne saapuivat siis vuorokautta myöhemmin. Olemme joskus tehneet samaa muilla lentokentillä. Kyllä. Muistatko, mitä tapahtui sen Tokion keikan jälkeen hotellibileissä? Me pailattiin Private Line-yhtyeen kanssa. No nyt, kun tuon bändin tuossa mainitsit, niin muistan, kyllä, siellä oli heidän, muistaakseni, olisiko ollut rumpali? Valitettavasti pyydetään jo anteeksi valmiiksi. Joo, en muista nimeä yhtään, mutta oikein mukava mies. Hänellä oli, muistaakseni, jonkinasteiset nahkahousua muistuttavat pyysät, valkoinen hihaton paita ja jotkut Bootsi-Maihari-systeemit jalassa. Ja sun oikein korkeat semmoista nyörejä ja oikein kunnon saapashommat. Ja sitten hän kävi se klassikko, että hän vain sammui siihen sängylle. Jonka jälkeen meillä oli musta tussi. Kun sehän alkoi siitä ihan, kun se mainitsi vielä siitä, että niillä on se joku pressitilaisuus heti aamusta. Fotoshootti kuuluisan kalliin japanilaisen valokuvaajan kanssa. Ja joku muu pressihässäkkä siihen kylkeen. Me vaatiin silleen, että okei, no jos se nyt ei kasvoja sitten ainakaan. No, ja suora leikkaus. Ja suora leikkaus. Kun me aloitettiin, se oli mun mielestä napa, joo, mistä me aloitettiin. Me tehtiin joku aurinkojuttu siihen. Joo, nännien ympärille kukkaset ja perussetti. Se lähti sitten siitä leviämään se iso taideteos. Ja sitten sille tehtiin, varmaan kädet hakattiin täyteen kanssa. Pandasilmät. Eikä tehty. Tehtiinkö? Tehtiin pandasilmät. Kasvot meni ihan täyteen. Ja, hän seuraavana aamuna sitten, kun häntä tultiin sieltä herättämään, niin huuto kuului, kun näki itsensä peilistä ja sitten siellä hangattiin ja hangattiin. Oli näyttänyt kuulemma fotosuutissa vähän rankalta. Joo, koska sen mä muistan, että me myös maalattiin sen jalkapohja kokonaan mustaksi. Ja sitähän et tiedä, jos et niinku kato. Ja harvemmin niitä nyt tulee silleen, niinku, onko tuo musta tussi? Ei ole, okei, voi lähteä. Niin, mä muistan tämän, että hänet nähtiin jossain ja se oli silleen niinku monta päivää, jopa viikko, 2 sen jälkeen. Ihmettelin, mistä tätä mustaa väriä tulee, kun hän käy suihkussa? Ennen kuin se tajusi, että ne oli se jalkapohjassa. Me vedettiin ihan niinku tukkoon mustaa kokonaan. Huhhuh. Tämä oli sitä omanlaista hassuttelua. Ja kyllä. Se oli vaarallista ryhmää olla niinku missään tekemisissä. Joo, kyllä. Tämä on sitä aika perus. Ja toki siis keikathan hoitu täysillä ja keikat oli aika timanttia. Se Japanin keikka oli tosi kova. Sieltä lennettiin Taiwanin polvitaipeisiin ja kyllä. Siellä muistan sen sit keikkapaikasta, että siellä oli EQ kytketty siihen PA:han, mutta se piti säätää keittiön puolelta ja se oli semmoinen niin joku 30-40 metrin matka jonnekin jontkaan ja sitten pystyi niin säätämään sitä master EQ:ta ja sitten takaisin. Muistaakseni sä sanoit, että täällä on yksi kompuro
Ehkä joo. Ja sit sä olit silleen, mihin mä tän laitan? Pannaanko Pete lauluun vai oliko se jostain basarista kyse tai joku vastaava? Et siinä oli vähän silleen, heitetään kolikolla, että mihin se nyt sitten menee. En tiedä, en mä muista enää mihin se sitten meni, mutta ihan sama. Ja luultavasti ei syy lauluun, koska Janne Virmanin kanssa tuossa keskusteltiin ja hän hehkutti, että se on semmoinen kävelevä ihmiskompressori, että kun sieltä tulee aika voimallisesti nuo voksut, niin ne on aika silleen niin kuin paketissa, että siellä ei paljon semmoista niin kuin vääränlaista dynamiikkaheittoa ole, niin saattaa olla, että se jopa meni basariin. Niin, aivan. Ja tämän muistan siitä Taipeen keikkapaikasta, että siellä ei ollut mitään semmoista limitteriä laitettu mihinkään ja heillä oli semmoinen PA, että sitten kun sillä täräytettiin pykäläkin liian lujaa, niin se meni 5 minuutiksi, ei ihan 5 minuutiksi, mutta ehkä joku siis parikymmentä sekkaa, puoli minuuttia niin pois päältä. Soundcheckissä ei ollut mitään ongelmaa, lämpäribändi veti aika lujaa, ajattelin, että kyllähän mekin sitten tästä ja eka biisi oli pyörimässä ja sieltä tuli sitten joku semmoinen vähän voimakkaampi nuotti ja kaikki meni hiljaiseksi, bändi soitti ja katteli toisiinsa ja kaikki yleisöstä katteli meikäläistä ja oli silleen, että jaa, no tosta hei. Hetken kuluttua ääni palasi takaisin, sitten joku tuli paikallinen janttari sanomaan, että ihan vaan afropoo, että pitäisi se leveli just tuossa juuri oikeassa kohdassa. Asia kunnossa. Joo. Toi oikeastaan tollainen, noita on tullut jossain paikoissa vastaan nykyään kanssa, että jos se menee tosta niinku, DPtä tulee puoli minuuttia liian kovaa, niin se kyykkää se laite itsensä ja sitten oot silleen, että jäit kiinni muuten. Toi tuli niin varoittamatta, mutta äkkiä sitä oppii. Loppukeikkahan meni ihan nappiin. Kyllä. Tavastialla käytiin kans kävin miksaamassa monta teidän keikkaa. Muistan jonkun Tuskan yhteydessä ainakin oli aivan varmaan siis loppuun myyty Tavastia ja ihan hillittömän kova meininki. Ja siis mielestäni Norter oli kanssa live-bändien aatelija, että sitä oli tosi ilo tehdä. Että välillä tehtiin jotkut festarit, muistan, mentiin meikäläisen bussilla jonnekin metän keskelle ja siellä oli semmoinen vähän niin kuin tanssilava, mutta semmoinen tosi pieni, ei mikään kauhean kasino, vaan semmoinen ihan pikkuinen. Ja siellä oli 85 desibelin rajoitus. Niin. Silleen, että bändi tuuttasi semmoista 92 dB:tä ilman PA:ta ja sitten siellä yritettiin... Niin. Kun semmoinen niin tyhjä Tavastia, kun venataan keikkaa, niin paljon siellä on niin pelkkä puheensorinan ennen. Aivan. Että ei se 85 riitä siihen varmaan. Ei mitenkään. Ja, niin siis tämä bussikeikka. Mihin me mentiin? Muistatko? Hämärästi. Niin kun, mä muistan, että sulla oli se bussi siinä pihalla. Ja kerran pari mä muistaakseni heräsin sieltä vielä, koska sinnehän pääsi ovea aukaisemalla vaan yöksi nukkumaan sitten, koska kävin yöllä röökillä ja sitten meni ovet kiinni ja kaikki muut on sammunut, niin bussiin ja näin. Mun mielestä silloin, kun me oltiin siellä Taiwanissa, me tultiinko me suoraan Astialle tekemään sen Vares 2, Joo. Ne 2 biisiä. Kyllä. Juu. Frozen Angel eli Frotsela. Ja sitten, mikä oli toinen? Hellhole, oliko se samassa? Ei, se oli siinä EP:llä. Okei, joo. Ja sitten se toinen oli se Reach Out. Joo. Kipale, kyllä. Ja sen mä muistan siitä, että kun siellä Taipeessa tarjoltiin se aamupala siihen hotellihuoneen eteen, kyllä. Missä oli se joku kolmioleipä ja sitten semmoinen tölkki. Jotain. Niin mä join ne. Oven taakse siihen. Niin. Ja sitten sen jälkeen oli se ihan hirveä vatsaolotila sen koko paluulennon. Ja myös se seuraava päivä siellä Astialla, että niinku, mitään ei tule ulos, mutta pakkiin sattuu. En mä muista sen kummemmin siitäkään mitään, kai me sitten vaan venattiin, että se meni ohi. Joo, siis koko porukalle tuli siitä aivan hillitön joku pakkihässäkkä. Ja... Se oli kyllä, niinku, sen jälkeen mä en ole varmaan kolmioleipään koskenut ihan vaan niinku varuiksi, koska eihän sitä koskaan tiedä. Ne muoviin pakatut. Ne on aina vielä pilattu jollain kauhealla majoneesi hässäkällä, mikä nyt ei voi oikeasti säilyä kauhean hyvin. Kyllä. Mutta joo, sehän oli oikeasti ihan törkeä magea se Frozen Angel. Se oli semmoinen, varmaan ollut ehkä joku pitkä viikonloppu. Joo, luultavasti pitkä viikonloppu ja siis se oli hämmentävän hyvä biisi. Silleen, että oli paljon hyviä biisejä, niin kuin, tosi melodista, samaan aikaan tosi rankkaa. Ja siinä jotenkin se, niin kuin, ne kohtas erittäin hyvällä tavalla. Et siitä, muistan, että siihen kanssa tehtiin jonkin verran sitä arrausta laulupuolelle, että mikä on cleania, mikä on räksyä ja siinä on hyvä semmoinen vuorovaikutus. On, erittäin hyvä. Ja muutenkin se biisi, siinä on semmoinen lepposan hyvä flow. Niin kyllä. Sanotusti. Joo, se ei niinku...
se ei jotenkin missään vaiheessa niin kirraa vasta. Kyllä. Se menee alusta loppuun kivasti. Täytyy tarttua tuohon äsken mainitsemani Hellhole-kappaleeseen. Kyllä. Onko mitään kerrottavaa tästä, kun muistan pientä taustatarinaa biisille? Mistäköhän mä sen silloin kirjoitin se biisi? Muistelin, että jotenkin, niin, olisiko se niin himaan liittynyt? Joku Hellhole is my home -osastahan siinä oli niin se meininki. Mutta en mä nyt enää niitä tekstejä hirveästi muista. Ymmärrän. Et kyllä sitä soitettiin livenä, ja sen mä muistan, niin kun Jukkis nosturi keikan jälkeen, varmaan lämpättiin jotain muuta bändiä, se tuli sinne yläkerran baariin, ja joku äijä tuli sille vastaan sille, bum bum, Hellhole, bum bum, ja sitten se jatkoi matkaa niinku sellainen bassoreferenssi, että en tiedä oliko toi niinku hyvällä vai huonolla silleen, että niinku bum bum, Hellhole, bum bum. No siis kyllä nosturista mä muistan sen yhden kanssa, kun oli se Vares 2 leffa tullut pihalle. Ja mehän oltiin niinku koko bändi siinä tämän Dante Hellin bändinä, eli myös minä siinä, niin että sitten Pääkkösen Jasperi oli niinku meikäläisen äänissä siinä laulussa ja muuta. Niin me oltiin vetämässä sitä keikkaa siellä, niin mä muistan joku tuttu oli ollut katsomassa siellä takana keikkaa, ja siinä oli ollut pari mimmiä. Ja ne oli sitten vaan tokassut siinä joku Frozen Angel-biisin jälkeen. Mutta toi Jasper kyllä livenä aika erinäköinen. Ei kukaan maininnut siinä ympärillä yhtään mitään muuta kuin pikkuinen hymy vaan pääsi silleen, että all right. Että niin näin kartalla ollaan kun tullaan katsoa bändiä, että kuka siinä nyt oikeasti laulaa. Joo. Ja Jasperhän oli jonkun tuskakeikan, muista mikä kävi teitä miksaamassa, niin tuli sinne päkkärille varmaan just niin kuin seuraava tuska siitä. Olisiko ollut varmaan, joo. Tuli hengaille sitten koko illaksi ja oli oikein asiallista seuraa. Kyllä. Ja myös kyseiset, olisiko ne ollut jotkut pikkujoulut vielä sen videokuva tai sen leffakuvaushomman jälkeen, kun ne meidät kutsu vielä sinne. Niin aika jyrkkää kaatoa, kyllä. Siellä oli myös karaoke. Eli sieltä ei tarvinnut lähteä mihinkään. On niinku homma hoidossa ihan kello 4 asti. Kyllä. Huhhuh. Miten sitten Ensiferum-yhtyeestä 2 albumia tehtiin kimpassa Enskan kanssa, eli One Man Army ja Two Paths. Mikä oli One Man Armyn, sinä olit vaikuttamassa siihen, että päästiin tämä lätty yhdessä työstämään? Siinähän haettiin vähän uutta lähestymistapaa taas siinä vaiheessa vuosikymmentä. Olisiko se ollut 2015? Joo. 14 tai jotain tällaista, kun se niillä huudella. Niin. Sitten piti saada vähän jotain uutta tuulta. Mä ajattelin, mitäs tuo Lappeenranta, että mennään sinne. Ennen One Man Army -albumisessiota tehtiin 3 päivän demosessio. Joo, ja se erittäin pitkät päivät, mä muistan sen. 16-tuntista päivää tai jotain. Ja, siis kauheeta. Ja se oli hämmentävää, että se vettiin niin kuin tosi vapautuneesti silleen, ettei niin kuin mitään painetta. Ja sitten me päädyttiin käyttämään aika monia niistä jutuista siinä niin kuin albumilla. Mm-hmm. Eli tyyliin niin kuin jotain laulujuttuja ja muita, niin ne oli suoraan niin kovia, että ne vaan niin kuin meni sinne niin kuin levylle. Aivan. Se oli aikamoinen viikonloppu kyllä se perjantai, lauantai, sunnuntai muistaakseni. Että silleen, ei meillä ollut niinku aikaa rupea skarppaa ja hieroa yhtään mitään, että me kerätään edes nauhoittaa ne biisit ja tehdään jonkinnäköinen miksi, että siitä saa niinku jotain selvää, mitä siellä touhattiin. Niin kyllähän siitä silleen, kun deadline on oikeasti huomenna, niin on pakko saada jotain nauhalle, että sitä ei niinku enää ruveta turhaan hieroa ja muuta. Juuri näin. Ja siis näin on kuullut aika monestakin levystä, mitkä on maailmalla myyneet aika hyvin, että niinku demoilta on revitty ihan puhtaasti niinku laulupalasia ja kitarasooloja ja kaikkea tällaisia asioita. Että ihan hyvä tunnettu metodi, kyllä. Että demottaminen ei siinä ole koskaan mitään vikaa. Ja myöskin kuoro-osioita käytettiin, shoutteja ja kuoroja. Muistan, että ne vettiin silleen, koko kööri oli siinä mikin ympärillä ja yksi mikki keskellä ja sitten siellä kuoro-osiot lauloitte siinä välillä moniäänisesti, välillä yksiäänisesti ja sitten
veditte niin kuin niitä shouttiosuuksia, jotka sitten myöskin niin kuin tyyliin, me äänitettiin 2 raitaa, ihan enintään 4. Ja sitten kaikki hämmästeli, että miten tämä on näin ison kuulostaa, että mitä ihmettä tässä oikein tapahtuu. Ja siihen se perustuu, että jos me yksi ukko kerrallaan tehdään, niin silloin se tulee vähän pienempi, mutta tuossa kun ne äänet niin kuin yhtyy, niin siitä tulee jotenkin ihan valtavan kokoinen. Kyllä. Ja teillä on valtava vahvuus siinä, että sitten niin kaikki laulaa, niin kuin vähintään nyt huutaa, niin silloin se antaa sinne sen värin. Mun mielestä meillä taisi, oliko meillä vielä Jukkis siellä matkassa mukana? Meillä oli jotain ekstra porukkaa, oli ehkä 1 tai 2 vielä huutajaa siinä kööreissä mukana. Meillä oli muutakin bonusta kuin vain song. Kyllä, joo, kyllä. Ja bonussongissahan se paras oli se, kun jokainen huusi sen oman sanan yksi kerrallaan silleen tosi smoothisti. Ja yhden mikin ääressä silleen, ja sehän meni oikeasti tosi nopeasti. Niin ja sitten siinä piti oppia, se me ei ehkä treenattu kuin kerran, ja se tuli ykkösellä, ja kaikki räjähti nauraa. Se oli jotenkin aivan käsittämätöntä. Sinnehän se jäi. Ja muistatko bonussongin syntytarinan? Meiltä puuttu biisi ja se piti saada niin kuin nyt. Ja sitten oli puhetta coveria, että mikä coveri on, mitä työ teette. Ja yritettiin sitä ja mietittiin ja kaikki oli silleen, että ei nyt oikein lähde. Ja sitten tuli semmoinen ajatus, että muistan ehdottaneeni, että mitä jos tehtäisiin ihan oma. Mutta semmoinen, mikä olisi, mistä vaikka muut haluaisi tehdä tyyliin coverin. Ja sitten siinä tapahtui jotain ihan hämmentävää, että joku sai jonkun alkuidean, toinen sai toisen alkuidean, ja sitten joku nauratti, että tämä on se meidän bonussong, mikä oli silleen, että totta kai tämä on bonussong. Ja se lähti ihan lapasesti. Se oli semmoinen vartin biisi käytännössä. Hinkka teki siihen tekstit. No sehän on aikamoista lyyristä kauneutta, jos sen oikein kuuntelee, mutta niin nopeastihan se lyötiin läjää. Janne soitti sen kerran rummut sisään ja siihen sitten, no siinähän on se, onko siinä 2 osaa? Luultavasti joku pari osaa, siis niinku ihan enintään 3. Ei mun mielestä, niin ehkä 3. Mutta ykkösellä sisään ja näin. Ja siinä on meillä kappale Bonus Song, mistä ollaan myös nähty keikoilla jossain Euroopassa on tullut muutamat mimmit, jotka on teettänyt itse paidat, missä lukee Thunder Tits. Eikä tärkein kova. Aivan tajuttoman kova. Ja siinä kyseisessä kappaleessa kuullaan jotain ennen kuulumatonta. Nimittäin teikäläisen kliiniä laulua. Kyllä, karaoken ulkopuolella. Karaoken ulkopuolella. Mistä tässä oli kysymys? Siinä oli joku pointti, mutta en nyt muista mikä. Siihen ei kai sopinut mikään räksyhuuto ja sitten me ei enää keksitty, että kuka muu siihen voi laulaa. Sitten joku sanoi, että mene vetää. Mä olin okei. Sitten mä menin sinne koppiin ja sä painoit näin ja sitten mä vedin se siihen ja sitten Ja se oli ykkösellä. Se oli ykkösellä. Ja sitten siinä oli joku siis Iron Maiden kuoro-tyyppinen. Ja sitten niinku ajateltiin, että mutta se on tosi tylsää, jos tulee 2 kertaa silleen niinku pitkänä parttina. Että se olisi paljon siistimpää, että siinä olisi niinku ekana vaikka 1 ääni ja sitten se niinku seuraava se tulee massiivinen kuoron mukaan. Niinpä. Sitten mietittiin, että kuka sen laulaa. Ja silleen, että no, kuka sanoi, että no Pete tietenkin. Sitten oli silleen, että mutta eihän Pertti puhtaita laula. No, mutta tämä on just se juttu. Ja sitten silleen, että kukaan ei tiennyt, mitä odottaa. Ja sitten se onnistui ihan törkeä hyvin. Ja siinä on just se oikea semmoinen niin kuin karaoke-tyyppinen roiskosufiilis. Ja siihen vielä, en muista, laitettiinko se sitten jälkeenpäin vai ennen sitä, niin Samiko spiikkaa sut sisään. Ladies and gentlemen. Joo, kyllä. Mr. Petri Lindroos. Mr. Petri Lindroos, kyllä. Koska eihän sitä voi laulaa kliiniaparttia, jos ei ole aikaisemmin laulanut, niin täytyy painottaa sitä, että kuka tämän vetää. Kyllä. Yllättävän ok vielä. Näin niin kuin jälkikäteenkin voi sanoa. Ihan törkeä kova. Muistatko, siellä tehtiin muitakin bonussongeja, mitkä ei toki ollut sitten nimeltään bonussongeja, eikä sitten niin kuin teidän, mutta esimerkiksi War Metal-kappale työstettiin sellaista, ja sinne piti saada vessanvetäisyn ääntä, vaikka mitä muistan, että sitä vessanpönttöä kyllä äänitettiin, basistien vessanpönttöä juurikin Astia-studiolta, mutta en muista päätöksiä sinne lopulliseen. Ei välttämättä, ja mä kyllä muistan, että mihin me sitä vessanvetoa niin kuin haluttiin sinne laittaa, mutta kaikkea kannattaa yrittää, eihän sitä koskaan tiedä. Juuri näin, ja tämäkin kertoo nyt siitä meiningistä, että silleen, että no petästään tässä kohtaa biisejä vaikka vessassa. Aivan.
Joskus kannattaa käydä myös kotona studiosession aikana, jos niinku näitä ideoita rupeaa tulee enemmänkin. Mutta siis War Metalhan tuli siitä, kun piti myös jälleen kerran saada joku coveri repästyä jostain, koska siis ikinähän Ensiferum ei ole niinku miettinyt covereita ennen kuin studioaika lähenee loppua. Et joku biisi tai 2-3 biisiä pitäisi saada tehtyä ja sitten niitä mietitään pääpuhki siellä omien kappaleiden joukossa, että niinku, no mikäs nyt olisi sit hyvä ja tolleen ikinä päästä niinku yksimielisyyteen yhtään mistään, koska jotain on vedettävä, niin sitten on silleen all right. Ja Janne on silleen, no tossa olisi niinku toi Baratrumi War Metal ja siinä on 2 riffiä. No sehän kuulostaa just siitä, että toi kannattaa vetää. Ei muuta kuin riffit haltuun ja Jannehan muisti jo hyvin ajoin, että miten ne rumpukompit sinne menee ja se oli niinku sitä myöten selvä. Ja tyyli ykkösellä purkki. Mutta myös se demonossovanuskohta siinä keskellä kappaletta, missä tulee sitä pelkkää lattiatomia ja on sitä saatanallista säkeilyä siellä, niin siis sehän oli ihan paras, jos muistat itsekin sen yksi kerrallaan. Kyllä. Yksi kerrallaan koppiin ja vedät, miten vedät, ihan sama. Ja kaikki sen jälkeen. Kukaan ei kuule, mitä sinne on vedetty, että kaikki vaan päällekkäin. Ja sit sä olit silleen, no niin, tulkas kuuntele. Ja sit kaikki samaan aikaan päälle on silleen, wow, toi on aika friikkihän se on. Se on niin todella hyvä. Ja siis ihan käsittämättömiä ideoita. Ja toikin, että kun se et kuule yhtään, mitä toinen vetää, niin hän ei voi osua kohdalleen. Mutta se on se pointti, kun niitä ei pidä. Se on vaan semmoinen hämmentävä massa, mikä välittää sen. Nimenomaan. Ja tossa se huomasit, että jos sä oikeasti kuulisit, mitä siellä toiset on vetänyt, niin sit sä yrität jotenkin osua sinne väliin. Ja se on niinku vaikeeta rupea vetää, kun siellä vielä on se tahti. Koska muusikko, kun on tämä, niin siitä pitää yrittää pysyä. Niin eihän siitä tule yhtään mitään. Yritä nyt tohon sitten lätkytellä jotain päälle ja puhuminen vielä jonkinlaisella äänenpainolla, joka ei ole omasi. Kyllä. En tiedä, mikä näissä coverihommissa on, pakko vielä mainita yksi coveri, joka on siis Rawhide. Joo. Se tuli myöskin silleen pullahti ja muistan Norter-ajolta, että se oli vähän sama, että Norterille ei ollut semmoista, että ne olisi hirveän treenattuja ne coverit, vaan se keksittiin siellä paikan päälle ja sitten lähdettiin vetämään. Ja sitten usein itse tulin tuottajan roolissa siihen, että hei, että ei vaan soiteta sitä, vaan tehdään siihen vähän jotain omaa, tehdään jotain, otetaan jotain omaa kulmaa ja tämmöistä. Rawhide on yksi erinomainen esimerkki siitä, että alun perin sen olisi voinut vetää simppelisti. Mutta sitten siihen tuotiin se, että siinä on hirveä määrä laulajia, siellä on tietyt kaiuttimet tietyille laulajille, ja aina ne kertosäkeen ne kysymys-vastaus, niin silleen, että mikä se tulee mistäkin ja milloin ne tulee kaikki yhtä aikaa. Ja se oli jotenkin, siinkin vaan se flow vei mukanaan, ja sittenhän siitä tuli ihan törkeän onnistunut. Se on hämmentävää. Eihän kukaan ensinnäkään tee Rawhidesta heavy-coveria. No, aika vähän kuultua. Muistan, että siinä haettiin sellaista niin kuin bändi vetää baarin semmoinen niin kuin 5 senttiä korkealla pienellä postimerkkilavalla silleen, että ne kaikki on siellä, mutta silti se meininki on vähintään niin kuin From Dusk Till Dawn -elokuvan bändi, mikä vetää, eli se niin kuin aivan silleen, niin kuin, että tykillä naamariin. Kyllä, se on hauska biisi sekin. Mitäs vielä samalta levyltä on pakko mainita? Itse dikkaan silleen, että esimerkiksi vaikka Podomin kanssa tuli tehtyä paljon semmoista, että kun oltiin tehty useita sessioita pohjalle, niin sitten ruvettiin lainaamaan itseltämme. Eli niin kun jostain aiemmasta Podon biisistä tuotiin joku semmoinen pieni vivahde jonnekin, niin One Man Army-kappale, siellähän on jotain pientä, mielestäni semmoista niin kun hyvää hatunnostoa Norterin suuntaan. On. Siinähän otettiin ihan muistaakseni taisi olla Death Unlimited-kappaleesta otettiin vähän laulu. Rytmiä aika, tai siis otettiin ihan suoraan. Ihan suoraan. Niin, suoraan otettiin, että ei lähdetty häpyilemään. Joo, siis se on erittäin hyvä, sitä tuli tuossa parilla viime rundilla ollaan vedetty sitä biisiä livenä. Niin, aika tykkipläjäys kyllä tullut tehtyä. Että hetki siinä meni, kun sen sai siihen kuosiin, että ei ole ekan minuutin jälkeen taas silleen kädet, että niinku, ei tätä jaksa, saa pikkaa. Lupa pikata. Niin koko biisi 16 osaa, niin se on aika pitkä pätkä. Muistaakseni siinä on joku 190 tempa tai jotain. Nyt se olisi vähän semmoinen, että voi ottaa kitaran
ihan niin kuin parin viikon tauonkin jälkeen ja se vielä tuuppaa menemään. Mutta ennen kuin se siihen kohtaan saatiin, niin kyllä sitä muistaakseni tikutettiin kyllä studiolla myös aika paljon. Ja siis, oliko tämä sessio, missä veditte 16 osa downpicking yli 200 bpm, siis avausraidassa? Mun mielestä se oli se Mahin juttu. Joo. Kun Mahi halusi sen aivan välttämättä tikata juuri Downpicking. niin. Ja sillä tempolla, siis minä en ole ikinä nähnyt mitään vastaavaa. Tässä oli vähän sama niin kuin Heikki Saaren niin kuin heel toe-tyyppinen, ja hän vetää niin kaksi Cooperin jalka, niin kuin ti. Ja aluksi kun hän selitti sitä, minulle oli silleen, että eihän tuo ole mahdollista, ja sitten piti mennä ihan tietokoneen ruudulta katsomaan, että kyllä se tolleen sen vetää. Ja samalla tavalla oli toi, että Mahi, kun me yritettiin ehkä 5 päivänä soittaa sitä tolla tempolla downpicking, me oli se, että ei kukaan pysty tollaisen, että tuo on ihan mahdotonta. Ja aina yritettiin, sitten Mahi sanoi, että ei, tämä ei ole se päivä. Okei. Seuraavana päivänä koetettiin, ei tämäkään ei ole se päivä. Ihan niin kuin parin tahin jälkeen se huomasi. Sitten se sanoi, että tämä on se päivä, nyt lähtee. Okei, no näinköhän nyt lähtee, kun tuossa on nyt pari päivää koetettu. Ja rekki päälle ja ukko veti semmoisen perämoottorin päälle silleen. Ja siis se oli aivan täydellistä ja ihan hillittömällä forcella silleen, että en usko, että pakko mennä katsoa, että piti mennä, siis todellakin ne kaikki tuli downpicking. Se oli ihan niin kuin jostain sarjakuvasta, kun lähtee juoksemaan ja sitten jalat on vaan semmoista niinku ympyrää. Sama sen kädessä. Ja hän oli silleen, että kun ei siinä pitää olla hetki just oikein, siinä täytyy olla aivan rentona ja ukko niin lötkönä kuin pystyy ja sitten vaan moottori kääntyy. Aivan, niin. Mikä on mun mielestä ihan hyvä pointti silleen niin kuin niin soittaa ajatellen, että on tosi rento meininki ja ergonomisesti hyvä soittoasento ja on nukuttu hyvin ja syöty hyvin ja kaikki on ihan kohdalla ja sitten pitäisi niin kuin tollainen erittäin ekstreme suoritus tehdä livenä, niin ei tule kyllä onnistu ikinä. Kyllä me varmaan mennään ihan sitten up down strokella. Kyllä, ja livenä se varmaan menee hyvin läpi. Se oli huikea elämys päästä todistamaan kyllä mä sitä mietin, että tuleeko tämä biisi edes niinku valmiiksi tässä sessiossa, koska tässä on nyt aika monta päivää yritetty tätä hommaa ja ei. Sitten tuli yksi aamu, nousi ylös sieltä ja sitten nyt se on valmis. No, cool. Voimme jatkaa. Sama sessio ei päätynyt levylle, mutta se tuli videolle. En tiedä, onko sitä video koskaan julkaistu. Teikäläinen otti kiven ja se rupesi soittaa kivellä. Ja kun se pikkasit kivellä, niin sitten tuli semmoinen joku aivan hämmentävä lehahdus jostain todella oudosta huiluäänestä. Kyllä. Ja sitten me äänitettiin se siihen johonkin biisiin, mikä sitten pitkällisten pohdintojen jälkeen me päädyttiin mutettaa se raita, että se jotenkin ei soveltunut siihen tunnelmaan. Mutta siis se oli ihan hämmentävä. Oli. Siis se oli siinä sun pihamalla. Olisiko se ollut siinä pihalla vai oliko se peräti siinä ihan niin kuin, kun sulla oli se plektra-kuppi? Aivan tarkkaamassa siinä, totta. Siinä kulhossa, missä on kaikenlaista pikkuosia ja plektroja niin perkeleesti. Mun mielestä se oli siellä. Ja sitten mä sillä kokeilin, en mä tiedä miksi. Hyvä kysymys. Ehkä juuri tämän takia kannattaisi käydä kotona välillä. Mutta eipä sitten näitä ideoita tulekaan. Joo, mä muistan tuon kiven tosi hämärästi ja sen, että sillä äänitettiin jotain. Ja se oli tosi magea se soundi, mikä siitä lähti. Hello everybody again, it's my last lick of the month, as we say. So extremely last part of guitar what I'm gonna play. And since we cannot find a nicer pick for this part, I'm gonna play it with a stone, which gives a great edge to this part. Siis toi kuvastaa sitä hämmentävyyttä, että haetaan ihan jotain niin kuin mennään biisin ehdoilla ensinnäkin, että haetaan jotain tosi outoa soundia ja sitten löydetään, jos ei se toimi, niin sitä ei käytetä. Niin. Ja siellä oli kaiken maailman hämmentäviä kuvia, on teikäläisen ollut koko naamat täynnä plektroja, vähintään nyt silmät on peitetty plektrolla, en muista mitä siinäkin yritettiin tehdä ja joku nukkui jossain sohvalla, me imitointiin tätä Metallican Hard at Work, kun siellä joku Nothing Else Matters musiikkivideolla, siellä oli hyvä meininki kaikin puolin. Ja tosiaan sitten tehtiin Two Paths-albumi, missä oli mukana jo kelanauhaa, se tehtiin niinku puoliksi tonne tietokoneelle ja puoliksi kelanauhalle rummut, komppikitarat ja siun liidilaulut ehkä päädyttiin jättämään sinne nauhalle ja sitten muuten synkkailtiin ja sinne tuli hanuristitaiteilija Netta Skog vetämään partteja. Kyllä. Joku osio, mikä oli
intro vai outro ehkä, niin muistan tämmöisen, että työ veditte koko porukkasen samassa tilassa live-äänityksenä ajattomaan uneen tai ajattomasta unesta. Ja siellä on mikit vuotaa, instrumentit vuotaa keskenään ja se oli jotenkin aivan käsittämättömän hyvällä moodilla. Se on kuvattu muistaakseni videolle ja se oli niin kuin yksi ainoa otto. Kyllä. Ja sen jälkeen Netta tuli bändiin mukaan ihan sitten niin kuin soittelemaan kiipparia hanurilla. Kyllä, ja laulamaan. Koska huikea hyvä laulaja. Ja sehän tuplaili niitä Mahin liidikitaranjuttuja sillä hanurilla. Niin oli, kyllä. Se mikä For Those About to Fight for Metal, mistä ei ole AC/DC ripattu yhtään mitään. Ja niin tämä näin, niin siinä on se alku, se siitä mä muistan, kun Netta näppäili hanuria näppärästi siellä soittotilassa paljon. Ja olisiko se nyt ollut sitten bändissä silloin? Joo, oli silloin bändissä. Kävikö hän fiittaamassa edellisellä levyllä? Lauloiko hän Suomen neitokappaleen? Neito Pohjolan? Joo. Siitähän se idea varmaan sitten lähti. Joo. Kyllä. Ja siitähän on itse asiassa semmoinen aivan käsittämätön videopätkä. Hän polkasi sille digihanurilla jotkui teknot käyntiin. Slide. Yes. Mitä ihmettä? Sitten on joku semmoinen video, missä työ menitte vieressä olevan... Se oli silloinen S-Market. S-Markettiin ja Netalla oli haitari mukana ja sinulla oli luultavasti meikäläisen nahkaviitta päälle ja siellä menit sinne, Netta soitti haitaria ja siellä tanssit. Kyllä. Jotta me saatiin rahaa, että me voidaan leipoa pullaa. Ja tämä kuvattiin videolle ja se laitettiin sitten yksi ensimmäisen videota. Verimme kappaleen Ecuador. Koska tekstit on helpot siinä on vaan se Ecuador. Recording lead guitars, I decided to come to take some fresh air and earn some money for tonight's dinner. Come follow me! Ecuador! Perroto! Sillä saatiin sitten pullarahat. Siis kuinka siistiä, koska vakavaa heavy metallia ja sitten sitä yhdistetään tähän hassutteluun. Ja tämähän on niin kuin ihan parasta, että ihan niin kuin moni kotimainen heavy-bändi niin on aika huumoripitoista Sakkelsonia ja ei ole niin kuin ryppyotsasta ollenkaan. Ja se lainausmerkeissä se true-osasto voi olla siinä musassa ja se voi olla siinä niin kuin niiltä osin siinä tekemisessä, mutta kaikki vaatii vastapainon. Kyllä. Ja se vastapaino on se, että nauraa räkätetään kaikille ja pidetään hauskaa ja ei asiat ole niin kuin vakavia lainkaan. Ei. Puhutaan hetki Aleksi Laihosta, meille molemmille rakkaasta henkilöstä, joka muun muassa sanoi, että soittaminen lähtee käsistä. Mielestäni oikein kuvaavaa, että se niin kuin hänen ajatuksen juoksu. Se voi juurikin ajatella sillä kahdella tavalla, miten se häneltä lähti. Mitä sinä muistat Aleksista, koska työhän jaoitte Norterin kanssa treenikämpän, ei vain Amorfiksen, vaan myös Children of Bodom -yhtyeen kanssa Nosturissa? Kyllä, ja siis tarinahan lähtee jo niin kuin huomattavasti aikaisemmin jo liikenteeseen
silloin oli tämä Northerin etuaste. Nimeltään Requiem. Requiem, kyllä. Joo. No mutta se oli itse asiassa vielä ennen sitä. Oltiin silloin, oltiin ihan silloin, oltaisiko me oltu 15. Ja sitten toinen kitaristi, joka ei koskaan niin Northeri-asteelle päässyt messiin, mutta Toni Hallio oli rummuissa. Eli olis mä silloin ollut 8 vai 9, jotain tällaista. 8-9 niin luokalla. Ja tää oli se vuoden vai 2 nuorempi tää toinen kitaristi, ja hän joutui sitten tämmöiseen erityisluokalle Tapiolaan, ja siellä oli luokan avustajana Alexander Kuoppala. Oho. Ja hän oli just jotenkin päätynyt mankkaalaisen bändin kitaristiksi, koska hän oli täysi-ikäinen. Hän oli muistaakseni 18 vai 19 siinä, vai jopa 20, kun muut oli 17, että vielä ei saa kaljaa itse. Niin se tuli sitten sieltä, tämä kytky, koska me päästiin sitten, me oltiin siellä Tapiolan Jeesboksissa, mikä oli ne vanhat putkat, missä on muuten ihan hirveä soitto. Vielä hirveämpi kuin tämä meidän peltilaatikko. Siis semmoinen siis betonivessa ja sinne heavy-bändi vetää, niin eihän siinä ole mitään järkeä. Mutta siellä treenattiin ja sitten sieltä päädyttiin Lepakkoon. Ja siinä vaiheessa sitten oli bändin nimi vaihtunut Children of Bodomiksi ja ensimmäinen levy oli just niin kuin tulossa. Me kuunneltiin niitä Something Wildin C-kasettia soitettiin. Siitä puuttui vielä jotain sooloja ja tollasia Tapiolan jossain koulun luokassa, kun Ale sitä soitti C-kasetilta. Mitä olitte just miksailut. Siitä puuttui vielä jotain palasia. Sitten silleen niin kuin, vittu on tää kyllä kova. Koska ei nyt kuulu ikinä niin kuin mitään sinne päinkään. Se on ihan niin kuin groundbreaking levy ja musatyyli. Niin kuin, Sen voisi melkein sanoa, että Aleksia voisi kiittää ja syyttää, että minä olen tässä ja nyt täällä, niin kuin tällaisella laulutyylillä lähtenyt liikenteeseen. Että se oli se ubiquitous absence of remission, ei niin kuin yhtään vammaisemman kuulosta vitun demon nimeä voi tehdä, niin siellä oli ne ensimmäiset tommoset niinku räksylaulut. Et sitä aikaisemmin oli niinku pelkkää sitä matalaa örinää tullut vastaan niinku Amorfikselta ja sitten jostain Ruotin puolelta ja muuta. Et sellaista niinku high pitch screamia tavallaan ei ollut tullut kauheasti vastaan. Sitten ui vittu, toi on cool. Ei muuta kuin himaa vaan. Ja mulla oli semmoinen joku varmaan 5 markan mikki. Se on 15-wattinen Western Maniac, missä oli 2 inputtia. Okei. Molemmat. Toinen mikki, toinen skeba. Pystyt himas omassa huoneessa treenaamaan. Niin ördäämistä skeban kanssa, että miten toi ääni saadaan sieltä. Ja muistan, että mutsi tuli jossain vaiheessa kysyä, että onko kaikki ihan hyvin. Mä olisin, joo, mun pitää saada toi yksi ääni ulos tuolta kurkusta. Okei. Ovi kiinni perässä ja jatkakaa. Mutta joo, nämä on niinku nämä ensimmäiset kohtamiset Aleksin kanssa. Ja siis Nostorin treenikämpällä muistan, että siellä ainakin vessabooli oli hirveän semmoinen niinku yleinen asia. Mikä on vessabooli? Vessabooli oli väkevästi alkoholisoitunut juoma, joka tehtiin ämpäriin, mikä käytiin ostaa. Mun mielestä me käytiin ihan Kriden kanssa Etolassa hakemassa, koska se oli joku Egen ämpäri tai Euron ämpäri tai joku tämmöinen, siis 10 litran valkoinen, muistaakseni se vati. En mä tiedä, oli niitä varmaan ehkä useampikin niitä pikkujoulusessioissa kiertäneitä 10 litran ämpäreitä, mutta se oli siis, sitten käytiin Alkosta hakee 3-4 pulloa, muistaakseni leijonaa, mitkä meni sinne niin kuin pohjiksi. Ja 1,5 litraa mehukattia, loput vettä, mikä haettiin vessasta, niin sen takia se vessabooli. Ja sitten pakasten marjoilla sit saatiin se kylmäksi, koska ei ollut mitään jääkonetta missään
jääkaappia. Kai oli muistakin, oli treeniksellä, oli jo jossain vaiheessa oli. Ja homeinen kahvinkeitinkin oli, mutta sitähän nyt ei kukaan sitten käyttänyt. Niin sen kanssa sitten. Se oli kyllä niinku ihan fakta, että sieltä ei kyllä kukaan selvinpäin lähtenyt pois. Mä muistan, Aleksi oli siellä kanssa kerran parikin ryyppäämässä ja silloin oli nämä litran räppikaljat tullut, ne pullot, Joo. lasipullot, mikä oli niinku tosi epäkäytännöllinen niinku ihan kaikessa. Painaa perkeleesti, ei sovi mihinkään käteen ja ennen kuin sä oot puolesta välissä on jo juomakelvotonta. Niinku ideana hyvä, mutta ei. Ja sit se joi muutama kupillisen sitä meidän vessapoolia ja sit se nousi ylös siitä sohvalta ja se niinku pyllähti takas siihen sohvalle suoraan. Mitä te olette laittanut tähän pooliin? Kriten kanssa tokasti vaan viinaa. Okei. Ja siitä se oli sitten sitä myöten selvä. Peli, ei mies. se oli niinku. Ja siellä on myös toi nimeltä mainitsematon rumpalimies. Hän nukkui siitä. Mun mielestä sillä oli pää Snoopin basarin sisällä. Muistaakseni. Tai jotenkin se nukkui siellä niinku rumpujen välissä keskellä. Se oli sinne kampeutunut pötkölle. Antaa miehen nukkua, jos sillä kerta väsyttää. Ja näin. Mutta siis vessapooli. Siitä julkaisikin ihan tuossa taannoin kuvan tuossa Instagram ja Facebookissa. Ja sieltä ilmeisesti 20 vuoden takaa sieltä tuli ensimmäinen kommentti. Vessabooli. Mä olin sille, kyllä tietää, mikä on homman nimi ollut siinä. No, kyllä niin treeniksiä on niin hirveän paljon, mutta toi nosturikompleksi, missä oli treeniksiä tavallaan 2-3 kerroksessa. Että siellä oli bändejä niin 30-35 ainakin. Ja niin kuin, ei hirveän paljon kauhean nimetöntä niin Suomi-skenen bändiä ollut siellä vetämässä kylläkään. Kyllä. 515, Bodarit, me, Synergy tietysti, koska se nyt oli tavallaan sitten se sama bändi, Amorphis, 69 Eyes, Valtari, Himi naapurissa. Niin mitä näitä nyt No oli? mitä näitä nyt on, näitä tämmöisiä bändejä. No Ensiferum oli siihen maailmaan aikaan niin kuin kerrosta alempana, koska en ollut vielä bändissä. Ja sitten siellä oli, en mä enää muista niitä kaikkia bändejä, mutta niinku hirveä liuta bändejä, niinku Trafikki 24/7. Et kun sitä kaljaa haettiin, niin siis se vastapäinen Neste pikkumarketti, niin se oli tyhjä koko ajan. Ja vastaisuudessa me tuotiin aina 4 jätesäkillistä tyhjiä pulloja viikonlopun jälkeen. Että niin tässä olisi nää, voiko tämä vaihtaa täyteen. Siitähän se lähti se juttu sitten Nosturin treeniksen sinne tokan kerroksen käytävälle hommattiin Elmun puolelta siis kalja-automaatti, joka toimi kolikoilla. Sehän oli joka päivä ilta niin kuin tyhjä. Kun se kapasiteetti oli niin pieni, niin ei se, niin kuin, sille ei pärjännyt viikonloppuun, koska perjantai kun tuli, se oli lauantai-aamuna, se on tyhjä. Että niin kuin, ei teistä tule kukaan kuitenkaan lauantaista täyttämään meille, niin kyllä meidän pitää sitten niin varautua omilla puteleilla niin sanotusti näihin hommiin, että päästään soittamaan. Kovaa settiä. On. Milles just tuntuu vetää Warmanissa, koska soitatte uusia biisejä keikoilla, mutta myös Bodomea? Joo. Kyllähän tossa kun noi Warmanin biisit saatiin tehtyä valmiiksi ja sitten Antti lähetti mulle niistä kitaraosista sitten erottisia kitarasoittovideoita kotiin, että mä voin treenata ne palaset sieltä, koska siellä oli aika hämmentäviä ratkaisuja. Niin, kun eihän siinä levyllä ole kuin 9 omaa biisiä ja sitten 1 coveri. Niin, ja se kestää niin kuin sen coverin kanssa joku 38 minuuttia se levy. Eihän voi mikään headline-keikalle lähteä niin kuin alle 40 minuutin setillä. Niin sit sieltä kaivettiin 1-2 vanhempaa Warmanin kappaleita, mitkä Allu laulo. Ja sit sieltä tuli
kommenttina, että no siitähän me pamautetaan sitten tosta muutama podomi sinne kylkeen. Mä olin silleen, all right, että niinku hieman kyllä hirvitti, että niinku, pitäisi niinku näitä rupea vetää, että en mä oon niitä ikinä treenannut yhtään mitään bodomia aikaisemmin. Että sit piti niinku kahlata periaatteessa parissa viikossa sitten aikamoinen läjä niitä biisejä haltuun parhaani mukaan. Ja siellä on, niin kuin itsekin tiedät, aika vittumaisia juttuja skulaa ja laulaa samaan aikaan. Niin vaan sille, että eihän näissä ole niin mitään tolkkua näissä hommissa, mutta yritetään skarpata. Ja siis Aleksihan sai ihan samalla niin kuin mitä ollaan tehty Norterin kanssa ja myös Ensiferumin kanssa, että vaikeita kuvioita, mutta kun ne saa kuulostaa helpolle. Ja niin. Sitä äänitetään ja odotetaan, että se yhtäkkiä niin kun, se lähtee vaan, se lukkiutuu, se jotenkin lähtee lentoon ja sitten se kuulostaa vaan helpolle. Aivan. Ja vaikka miten olisi kuunnellut Bodomien biisejä silleen, että tietää miten ne menee, mutta kun rupeaa tapailemaan, niin silleen, että hetkinen, että ei tämä nyt ihan, ja samaan aikaan aisi niin silleen eri rytmiä ja niin kuin, hetkinen, että mitä? Ja siis ne on aika... Siellä on juurikin näitä on nyt tullut vastaan ja mä oon todennut silleen, että ei näissä ole mitään tolkkua. Niin kuin, miten voi olla mahdollista? Et me ollaan tuossa Antin kanssa sitten jaettu ne palaset, että missä siellä on niitä liidejä, mitä Allu on vetänyt laulujen kanssa. Mä sanon, sinä muuten vedät nuo, että minä komppaan, koska olen kompannut niin kuin koko ikäni. Niin se jotenkin luonnistuu huomattavasti helpommin kuin ne niin kuin hämähäkin harhautuskuviot, mitä se jätkä harrasteli siellä hyvinkin paljon. Niin en usko, että varmaan ikinä pysty niitä sellaisia juttuja vetämään kaikkiin, mitä Aleksi on touhaillut. No, se oli hämmentävää. Hän niin kuin jakaantui siinä, että siis kädet meni omiaan ja sitten niin. Laulupuoli tulee omiaan ja kun ei niin kuin hirveästi kohtaa missään, mutta silti... Niin kuin... Ei. Siis se on niin kuin tässä, kun on tullut dikkailtua bändiä niin kuin ihan sieltä aivan alkutaipaleesta lähtien, niin sanotaanko näin, että ne 4 ensimmäistä levyä niin on aika kovaa hakattu tuonne takaraivoon. Paitsi sitten, kun pitää vetää kitaralla ja laululla ne biisit, niin sitten on silleen, että siis mitä? Miten niin ei mene muka näin? No ei mene, kuuntele. Jos mä yritän kuunnella, en mä niinku kuule tuota. Sitten no siis siihen tulee toi ääni lisää tohon kohtaan. Mä sanoin, mikä ääni? Ei siellä ole semmoista. On. Siis niin. Kun on kuullut jonkun asian ja sitten yhtäkkiä se pitäisi siis niin kuin vuosien ajan ja yhtäkkiä pitäisi muuttaa, niin se ei ole mitenkään mahdollista. Aikanaan edelleen dikkailen Stone-yhtyettä valtavasti ja heidän No Anesthesia on semmoinen, että osaan sen ulkoetu ja takaperin ja se on hämmentävän hieno albumi. Mutta kun teinipoikana yläasteikäisenä kuuntelin sitä levyä, niin me on oppinut tietyt rytmit väärin, kun siellä rummut menee, että missä on ykkönen. Ja nyt sitten myöhemmin, kun niitä on kuunnellut ja on jotenkin ymmärtänyt, että ei, että tämä nyt kähtää väärin, että sehän ykkönen onkin tossa. Niin. Sieltä saa käännettyä sitä. Sieltä pystyy muuttaa sitä, mikä on kerran omaksuttu. Ja just toi, että jos sieltä aina kuuluu, että se menee näin ja sitten meneekin eri tavalla tai sieltä puuttuu jotain, niin se tuntuu väärälle vetää se niin. Joo. Sillä että kun se on niin eri asia diggailla musiikkia ja sitten niinku periaatteessa laskea se kasaan ja soittaa se. Et se, mitä sä kuulet, on ihan eri juttu, sit, mitä sun pitää niinku oikeasti keskittyä tekemään, että se kuulostaa siltä. Kyllä. Mikä jotenkin sotii mun päässä kaikkea sitä vastaan, mitä niinku, että jos mä soitan näin, niin se pitäisi kyllä kuulostaa siltä, mutta sitten kun se pitää soittaa vähän ohi siitä, miten sä luulet, että se menee, niin sitten ollaankin pikkuliemessä. Ymmärrän. Kun se pitää sitten yrittää saada niinku käännettyä omassa päässä niin sillä lailla, mikä ei ole sinulle naturaalia ollenkaan. Niin kuin näissä Warmanin kappaleissa on aika paljonkin sellaista puuhattu, että todella vähän niin kuin on käytetty järkeä. Mutta siis ne on törkeän hyvän kuuloisia juttuja ja kaikkea niin kuin ei siinä yhtään mitään. Mutta niin kuin tälle jälkikäteen olen kysynyt, miksi. Ne on siinä, älä kysy. Selvitä helpommalla kuin et murehdi turhia. Näin se vaan menee, piste. On sille asia kunnossa. Mutta siis helvetin hauskaa kaikin puolin, että niinku, kun musiikit on toisistaan niin erilainen niin kuin Warman ja Ensiferum. Kyllä. Että niinku,
niin eri puista veistetyt kaksi bändiä kuin olla ja voi, että niinku se kontrasti on huikea. Ja myöskin tuossa siis joutunut opettelemaan soittaa drop-vireisellä kitaralla. Oho, koska ikinä aina meillä on ollut ensin pelkkä E-vire tai puhas D-vire. Että niinku ikinä ei ole mitään ihmeempiä droppikokeiluita tai mitään. Mutta nyt vedetään. Eli vedättekö te Six Pounderin muun Six muassa? Pounder on siellä, sitten on toi In Your Face ja Every Time I Die. Ja sitten ollaan vedetty myös Boudon Beach Terror. Oi. Kyllä. Ja niin nyt vielä raapastiin toi Hate Me. Joo. Tossa noin. Nyt onhan siinä, onko niitä 5 vai 6? No mutta anyway. Törkeä siis saatiin kuulla äsken teidän treenaamista tässä ja dikkailin sitä, kun Käärmetukka basson varressa oli ottanut haltuun tämän Irvinin vai onko... Joo, siis eikö toi sitä Billy Idol? Billy Idol, joo, niin. Kyllä. Kanttorilta kysyimme tätä näin, että kun siellä niinku on tämmönen juttu vedetty, niin vedäks mä tän kanssa nyt sit livenä, niin mun mielestä kanttori sanoi, että ei, että vähän ehkä liikaa lähtenyt lapasesta silloin studiolla. Mutta siis se on ihan törkeä hauska, silleen, kun en mä edes koskaan noterannut, että siellä on semmoinen ennen kuin se soitti sen tossa. Juuri näin. Siis niihin on piilotettu paljon kaikkea. Ja ihan niin kuin Norterin levyllekin, siellä on aika paljon kaikkea semmoista vitsailua, mitä ei kuule sieltä. Se on hyvä esimerkki myöskin Ensiferumin One Man Armilla, että sinnehän laitettiin ties minkälaisia niitä huutojuttuja ja muita, mitä kukaan ei tule bongaamaan, mutta jos ne ottaa pois, niin sitten häviää valtavasti. Aivan. Ja toihan se on se suola, että hassuttelun määrää löytyy. Kyllä. Vaikka kuin. Niin. Mikä on paras vinkki, minkä olet Astia Studion joko studiosessiosta tai joltain keikalta, mikä ollaan yhdessä tehty, niin saanut? Pystytkö nimeämään yhtä? Veikkaan, että niitä on varmaan aika paljon. Ihan ensimmäisenä tulisi mieleen tällainen, että niinku, biisit olisi hyvä treenata niinku ennen kuin mennään studioon, mutta niinku, tosi monta kertaa vaan sitä aikaa ei jää niin paljon, koska se, niinku se kokonaisuus pitäisi saada niinku läjään kuin se niinku yksilösuoritus. Kyllä. On niinku, se on sitten seuraavan ajan murhe. Pitäisi sekä saada ne rummut ja muut nauhalle ja tolleen, että sitten voidaan rupea niinku treenaamaan niiden päälle. Mutta niinku semmoinen yleinen treeni on kyllä kasvanut huomattavasti. Ja myöskin tuossa niinku pandemian aikana, kun pistettiin 2020, me saatiin just se meidän Andromeda-levy tehtyä Helsingissä. Just saatu se miksattua ja sitten sen jälkeen oli se vajaa kuukausi. Maaliskuun puolessa välissä mä muistan, kun oltiin silleen niin koko maapallo kiinni, heippa. Tulee managementilta viestiä, että tänä vuonna ei tapahdu mitään. Mä olin silleen niin, siis mitään. Siis ei yhtään keikkaa, ei mitään. Sitten oli se, joo, että katsotaan 21. No 21 meni, 22 tuli, me sekin meni ja näin. Ja niin silloin tuli semmoinen soiton palo takaisin siihen hommaan, koska rupesin kelaa, että siitä lähtien kun mä lähdin näihin hommiin silloin 2003 tehtiin Norterin kanssa eka Euroopan rundi ja 2004 mä liityin Ensiferumiin tuuraamaan sille yhdelle rundille, mikä mun piti vaan tehdä. Ja sitten tuli kesäfestarit, no teit sä nää, no teen. 2024 mä oon vielä täällä, että silleen vähän pitkähkö tuuraus, mutta nää, niin huomas silleen, että en mä oon niinku itselleni soittanut enää niinku vuosikymmeneen about. Että ei ole tullut enää, tiedätkö, treenattua, tullut vaan pidetty niinku sitä settilistaa yllä, että okei, ensi viikonloppuna on 85 minuuttia jossain tsekeissä keikka. Mikä on setti? No okei, mä treenaan ne biisit, että saadaan ne vedettyä siellä. Että niinku sitä soittoa itselleen on niinku, se on niinku jäänyt ihan täysin pois. Mutta se tuli tuossa 2020 takas silleen, että mä olin sitten, tässäkään katsoa jotain, tiedätkö, tässä nyt ei ole niinku mitään tapahtumassa seuraavaan 8 kuukauteen ainakaan, että niinku ihmetellään jouluna, että mikä meininki. Niin, että nyt olisi aikaa vähän soitella ja katsoa, että niinku, miten nämä hommat menee. Ja huomasin, että niin kuin se Alekin silloin aikoinaan sanoi, että kyllä niin kuin tällä soittomäärällä
mun pitäisi olla kyllä ihan vitusti parempi. Mä tulin ihan samaa tulokseen, vaan ei herran jumala, niin tää on ihan hirveet raapimista tää touhu. Että niin kuin metronomi päälle ja rupeat paukuttaa siitä. Kattelin kaiken maailman YouTube-klippejä, missä jengi vetää jotain, tiedätkö, League of the Day-meininkiä. Mä olin, että otetaan se joku vähän helpompi tähän starttiin, että pääsee vähän kiinni, että tarvitse itseänsä niin kuin jyrätä, tiedätkö, maan alapuolelle. Että niin kuin, ei. Mutta niin se homma tuli niin kuin takas, mikä oli todella jees. Kyllä. Juu. Nyt mä oon siitä lähtien sitä pyrkinyt pitämään, että jos ei joka päivä kerkeä skulaa, niin ainakin useamman kerran viikossa on ihan silleen niin kuin pyhitetyt 2-3 tuntiset päivät. Niin kuin ihan vaan hakkaat menemään. Vaikka vituttaa ja on tylsää ja parempaakin tekemistä olisi, niin ei. Vaan se on nyt. Se on soitettava. Nyt vielä kun tuli tuo Warmanin homma tuohon kylkeen, missä tuli roppakaupalla uusia riffejä, jotka on nimimerkillä hieman outoja, niin ei niitä voi niinku jättää silleen, no hei 3 kuukauden päästä seuraava keikka, että me treenataan viikkoa ennen sitä ja kyllä ne muistaa. Ei muista. Se huomattiin tässäkin nyt, piti rupea vetämään noita biisejä eilen, niin kun ei olla 1,5 kuukauteen vedetty, niin johan tässä arvuuteltiin silleen, että niin, lähtikö se tosta vai tosta? Kokeilepa. Niin huomaat. Niin. Ähäkutti. Että huijasinkos. Niin. Mutta niin tosi nopeasti unohtuu tuommoiset varsinkin pikkutarkat detailit. Kyllä. Mitkä suhahtaa hiuksen hienosti ohi, mutta kyllä se huomaa, kun 3 jätkää soittaa eri soinnun samaan aikaan, niin jotain mätää siinä on. Että ne on vaan pakko pitää yllä. Kyllä. Ja se on yllättävän hauskaa myöskin. Että levy päälle ja hakkaat menee siinä mukana. Ja jos tulee epäselvää, niin paussia. Ja niin noin päin. Aivan. Ja älyttömän hienoa. Tuossa on vähän semmoinen niin Rush-yhtyeen edesmennyt rumpu oli Neil Peart, joka vanhoilla päivillä päätti lähteä vielä opiskelemaan rumpuja soittoa, koska hän ei niin kuin kokenut soittavansa vielä riittävän hyvin. Niin pointtina se, että sä oot soittanut 20 monta vuotta siis siitä. Se oli niin kuin 94 mä aloitin, että tämä on niin kuin 30-vuotisjuhla mullekin niin kuin kitaransoiton kanssa, tämä 2024. Huhhuh. Joo. Ja siis 2020 siellä päätit ruveta vielä treenaamaan lisää. Niin esimerkillistä toimintaa, koska moni vaan niin kuin antaisi olla ja eikö sitä riitä. Mutta pointti on se, että jos haluaa kehittyä ja mennä eteenpäin, niin aina on opittavaa. Aina löytyy uutta kulmaa ja se, että ei pelkästään se, että ylläpitää perusasioita, vaan mitä enemmän siellä soitat, mitä enemmän se treenaat, niin sitä enemmän se pystyt ottaa hommia haltuun. Nimenomaan. Kaikki se tekniikka ei enää tule vastaan missään vaiheessa. Niin. Et sitä tuossa, silloin kun Norteri jäi pois, niin siitä jäi semmoinen niinku, vähän semmoinen niinku riffi heavy soitto tavallaan pienemmälle ja myöskin sitten Ensiferumin matskussa on myös kitarasooloja huomattavasti vähemmän ja ne on vaan vähentynyt viimeisien levyjen myöten niin kuin jopa täysin gone, koska ei vaan mahu, ei sovi, ei ole aikaa, aina. Tavallaan ei tarvetta, voisi sanoa näin. Mutta tässä Warman hommassa on tilua. Siellä veljekset taistelevat keskenään aika paljonkin. Ja sitten tietysti noiden niin Bodom-biisien myötä niin sieltä on tullut näitä Allun sooloja sitten treenattavaksi. Ja hyi. Niin kuin, siellä on ihan niin kuin käsittämätön touhu. Siellä on niin kuin varmaan yli puolet niistä kaiken maailman soolohommista. Niin, silleen, että niin kuin, miten noin voi niin kuin vetää? Et, how? Mutta sinne se on raapassu, että kyllä nyt niin pitäisi tavallaan pystyä perässä vetämään, mutta on se kyllä perkeleen vaikeaa. Hämmentävä kaveri kaikin puolin. Ja se helppous, mille se kuulostaa, että tuosta vaan vähän luikauttaa. Sitten rupeaa silleen, että ei voi mennä sormet noin. Niin. Ja sitten itselläkin vielä, kun se treenaaminen loppui silloin 2000, siinä kun oli se Norteri Ensiferum vaihdos justiinsa, kun Norteri loppui silloin 2009 tai jotain tällaista. Joo. Ja sitten tuli Ensiferum siihen, niin siinä tavallaan se niinku, semmoinen tiluttamisen meininki, se jäi niinku vielä vähemmällä, ei tarvinnut edes treenaa niinku likkejä ja muuta ja tolleen. Että niinku, okei. Että niinku, periaatteessa Femma Power Chordilla pärjää Ensiferumista
todella hyvin. Siinä mä hoidan sen laulun ja komppikitara-homma, Mahi vetää ne kaikki liidit ja muuta, että se niinku sorminäppäryys jäi mulla todella pieneksi. Kunnes tuli 2020 ja mä tajusin silleen, että okei, nyt olisi niinku aikaa taas vähän niinku soittaa itselleen. Sitten mä olin silleen, onpas nämä kankeen oloset nämä hommat, että niinku ihan semmosia niinku helppojakin juttuja, niin joutui jo niinku koluumaan vähän pidempään ja tolleen noin, mutta kyllä se sieltä toisto on kaiken äiti. Niinhän se menee ja olen huomannut sen näinkin, että niinku 3 tuntia kun soittaa yhtä sooloa himassa ennen kuin tuu treeneihin, se voi vieläkin treenissä mennä ihan perselle. Ei se tarvitse olla siis yksi pikkaus väärinpäin, kun pitäisi olla downstrokella lähtö ja sä pikkaat sen toiseen suuntaan, niin se levii se pakka siihen. Juuri näin. Pakko sanoa, sori hei, mä vedin vituiksi, kelataan, jatketaan tosta, otetaan uusiksi. Voi edes lähteä siihen sooloon niin kuin oikeinpäin, oikealla sormituksella ja kaikki. Siis kun ne asiat, mitä Laiho on vetänyt tuolla, on siis... Mä en tiedä, johtuuko se siitä, kun silloin kuitenkin ollut paljon pienemmät sormet kuin mulla. Siellä on todella hämmentäviä asioita, mitä on erittäin vaikea selittää, mutta sitten kun ne kaikki vaan natsaa, niin sitten on silleen, että cool. Ja sitten siellä on niinku pelastuskapulan käyttöä niinku hämmentävissä määrin, että niinku niistä on todella vaikea ottaa selvää, että mitä siellä kammella oikeasti tapahtuu. Ei, niinku, en mä tiedä kumpaa suuntaan pitää niissä vetää, että mä vedän sitten silleen niinku asuvapaa tyyppisesti. Eli siis muistan, kun Aleksia äänitin ja me sooloja haettiin juurikin jotain niin kuin tyyliin kampiosastoa, niin me puhuttiin puimurista. Kyllä. Eli puimurisoundi on semmoinen, että kun lyöt jonkun huiluäänen tai jonkun pinch-harmonikin ja lähdet vetää kampea alaspäin, niin sieltä välillä lähteekin joku ääni, joka lähteekin nousemaan. Ja se on aivan hämmentävä, kun siinä menee niin kuin yksi ääni nousee ja yksi laskee, niin menee jotenkin, siis se syntyy semmoisia aivan käsittämättömiä ääniä. Me yritettiin aina hakea sitä puimuria. Se oli Aleksille tärkeää, että se puimuri pitää olla kohdallaan. Ja Kyllä. siis muutaman kerran hän ei tiennyt yhtään, mitä hän on tehnyt. Että se vaan loksahti joku paikalleen ja sitten se oli siinä. Niin. Sitten se oli tyyli, vettiin ylävitosia sille, että tämä on niin kuin hienointa ikinä. Niinpä. Ja siis siitähän siinä on kyse, että voi treenata tekniikkaa tiettyyn pisteeseen, mutta sitten kun sinne jättää sen tietyn, että se vaan tyyli once in a lifetime onnistuu. Aivan. En tiedä, saiko Aleksi haltuun ja sitten keikalla myös, että hän jotenkin opetteli sen, että mistä se tietty vingahus tulee, mutta se oli... Se on just tossa, kun niitä on etsinyt niitä paikkoja, että mistä niitä kaikkia ääniä tulee, niin siellä on harvinaisia niin kuin tuo 3. nauhan ja 2. nauhan väli. Just tää. Se on niin kuin todella pikkutarkka, että jos sä haluat sen saada sieltä kuuluviin. Koska siinä on aikamoinen skaala. Skaala on aika mieletön. On. Ja se on niin tarkka kohta, mistä se lähtee se ääni, tämä niin sanottu huiluääni sieltä. Ja jos sulla on gainia niin kuin ripaus liian vähän, niin sit se on semmoinen epämiellyttävä tjup. Hiipuu vaan se ja sit sä vedät kammel tyhjää ja sit kuuluu kun tyhjät kielet vaan kolisee takaisin ylös. Et niinku pitää sit kans miettiä niinku faktoina, että niinku mistä sä oikeasti saat ne äänet, koska ei kukaan halua lähteä vetämään. Kun ne huiluäänijutut, niissä on aina breikki vielä kaiken lisäksi, niinku, että se on niinku yksin. Tällainen asia siinä, niin se on parempi kuuluu, ettei ole semmoinen näkyy vaan kun käsi heiluu, ketään ei kuulu missään. Niin, että niinku varmuuden vuoksi tuosta niinku 9 nauhasta on aina hyvä, siitä lähtee kaikki. Toin mukanani tämmöisen pienen muistoesineen. Tunnistatko käsialan? Ja mikä esine on kyseessä? Tässä näyttäisi olevan, kun oli Death Unlimited-kappaleen tekstit. Kyllä mä melkein sanoisin, että tämä on minä, joka nämä on kirjoittanut. Orkkislyriikat Death Unlimitedista, missä on vähän muokattu sanoja, ja sitten hetkinen, sieltä toisella puolella on joku toinen biisi. No niin on. Mikäs se? Täällä lukee tämmöinen kuin Kivulias, missä on vielä ristit väärinpäin molemmin puolin. Eli tämähän on siis tää... Mikäs biisi tää nyt oli? Onko Kertsis joku vinkki siellä lopussa? No Nothinghan tämä on. Juuri kyllä. näin. Aivan. Eli Ingenting, koska oli silloin aikoinaan myös tuo Meshukkahin levy kovassa pyörityksessä. Kyllä. Astia Studion
Vault of Goodies, eli meidän varasto, missä on valtava määrä kaikkea tämmöistä. Siellä on hiilitön määrä, ei vaan keikkakamaa, vaan myös sit tosiaan tätä studiomatskua. Ja siellä on alkuperäisiä lyriikkalappuja vaikka kuinka. Ja, siis jostain Bodom-setistä on näkynyt sellaisia, siis siellä on paljon, Aleksi on sutannut yli ja vaihtanut tekstiä, ja siellä on semmoista, mikä on jätetty pois, tai se on vaihtanut paikkaa, ja nämä on ihan törkeä siistejä tämmöiset. Mun mielestä niitä taitaa olla myös vähän pari tuolla Bodom-baarissa näkyvillä näitä tällaisia hahmotelmia. Vitut, ei noin voi sanoa. Ja sitten siihen yli jotain muuta. Mutta joo, siis näähän on siis kirjoitettu siinä Astia-studion yläkerran sohvan pöydällä. Siinä soffalla. Siis tämähän on niinku todella röyhkeät tekstit kyllä, jos nämä niinku kattoo niinku läpi, että niinku mikä tämä meininki on, mutta silloin ei sille turhaa ujosteltu. Ja tässähän on siitä flipperistä otettu laini Blast from the past. What can I say? I'm a blast from the past. Sitten siihen piti saada rimmi, niin because I'm death and I'm everlast. Sillä niinku, ei huono. Aivan törkeä. Eli siis Astia-studiolla on Demolition Man flipperi. Kyllä. Ja sessiorumpali Toni Paananen on siellä niin kuin top score, niin kuin tyyli, jos siellä on 6, mitä se näyttää korkeinta pistemäärää, niin hänellä on 5 niistä. Niin sehän oli silloin käytössä ja sitä flipperiä hakattiin ihan niin kuin aina, kun oli pienikin hetki ja tuli ranteet kipeänä, kun piti mennä sooloon soittamaan silleen, aivan jäykkänä. Kolme tuntia hakannut flipperiä silleen, että huuhuh. Ja siis toi on ihan törkeä hieno, siis se on inspiroinut, se on antanut lainin huikean hyvään Norterin Death Unlimited-kappaleeseen. Kyllä. Tää on niinku tehty, tässä on kyllä aika niinku semmoinen, voisiko sanoa, että niinku lahtaamisen meininki. Ei paljon kysellä vaan. Ei. Ja siis onhan täällä niinku tommonen mun mielestä aika tämmönen Bodom tribuutti tuo Fuck You and Die. Niinku, ei siinäkään nyt liikaa ujosteltu. Kyllä, että kyllä niinku Bodomia voi syyttää niinku aika monestakin asiasta. Niin kuin musiikin alalla siinä mielessä, että heidän se bändi kun lähti, niin sehän lähti kuin tyki suusta sen ekan levyn kanssa. Kyllä. Ja siitä ei mennytkään kuin ihan hetki, niin tuli toka levy ja sitten tuli jo 3. levy ja sitten nehän meni tuolla maita ja mantuja, kun me oltiin vielä nippanappa tehty Norterin kanssa eka levy mun mielestä. Se oli niinku se, kun Hatebreeder tuli 99. Joo. Niin me oltiin just niihin aikoihin pistämässä niin kuin Norteria tavallaan pystyyn ja jotain tällaista. Mun mielestä olisiko se ollut 2000 alkupäässä sitten, kun Evo löysi sen meidän demon nosturin ryyppäjäisissä ja sitten ne oli kirjoittanut jonkun lapun. Tääkin oli niin kuin Bodomin ansiota tämäkin asia. Se oli jäänyt se demo siihen. Me oltiin se just käyty tekemään Nino Laurennen Sonic Pumpilla jossain pitskussa joku savunen kellari, missä poltettiin viikonloppuröökiä ja tehtiin muutama biisi. Ja sitten se oli jäänyt siihen pöydälle ja sitten Evo tuli sinne, mun mielestä siinä oli Jaska ja joku muu. Ne oli kuunnellut sen ja sitten Evo oli jättänyt sille, se näytti siltä, koska hän on oikeakätinen, niin vasemmalla kirjoittanut kännissä lapun. Hyvä demo, tulkaa maanantain Spinelle tehdään diili. Ja sitten niinku silleen Evo. Mä oltiin okei, Bodomit vittuilee tästä, niinku, tai joku ihan känninäppä ja muuta. Mutta sitten siinä oli se, mä en muista monta päivää siinä meni, mutta olisiko mun mielestä Kride soitti sinne sitten, että niinku, mitä jos se ei olekaan läppä? Koska se oli ihan vitsi meille. Niin se soitti sinne ja sitten se oli, joo, Evo sanoi, että tänne näin, niin pannaan nimet paperiin. No, okei, no niin. Sitten muistaakseni varmaan siitä sinne ja sitten atelier baariin siinä naapuriin sitten sinetöimään diili, eli hirveä kaato päälle ja meillä on diili, meillä on PA, meillä on pussi. Niitä ei meiltä kukaan vie. Sydämellinen kiitos, Petri. Tämä oli Kiitoksia. kerrassaan mahtavaa muistella vanhoja sessioita ja toivotan erinomaista keikkaa Vormenin kanssa ja myöskin menestystä albumille. Ja ei vain Vormenille, vaan myöskin Ensiferumille uutta albumia pukkaa jonkin ajan kuluttua. Ja kovasti terveisiä, kaikkea hyvää.
minä kerron kaikille tutuille terkkuja. Kiitos. Kiitos.